Niko Kyynäräinen. Toimin Turun kaupungin elinvoimajohtajana. Olen Advisory Boardissa sen takia, että olen ollut tässä nykymuotoisessa Blue Industry Parkin kehittämisessä oikeastaan alusta asti mukana ja tuon semmoista laaja-alaista seudun toimijoiden näkemystä, kytköksiä yliopisto, ammattikorkeakoulu maailmaan sekä sitten ehkä sellaista niin kuin kaupungin pitkäjänteistä kehittämistä osana aluekehittämistä, jos tässä yhteydessä voi näin ajatella, eli myös teollisuusalueen kytkeytymistä muuhun kaupunkikehittämiseen. Hallitustyö kaipaa rinnalleen myöskin erilaista osaamista, ehkä voi sanoa tällaista asiakasosaamista myöskin toimintaan. Ja kun ajatellaan, että Blue Industry Park on Suomen tasolla merkittävä teollinen kokonaisuus, osaamiskeskittymä, niin se kaipaakin tämmöisen hyvin laajan asiantuntijaporukan ja sitä olen ollut alusta asti kehittämässä. Turku ja oikeastaan laajemmin Suomi tarvitsee Blue Industry Parkin kaltaisia kehittämishankkeita. Verkostomainen toimintatapa, joka tässäkin teollisuuden alassa on taustalla, niin tarvitsee hyvät kontaktit, hyvä tuntemus ihmisten toimijoiden välillä. Parhaimmillaan Blue Industry Park on hyvin avoin kehittämisen yhteisö. Se on kunnianhimoinen, eli tähtää maailman, voi sanoa, että ykkösasemaan, eli se toimii koko ajan sparraten, kehittäen, innovoiden, tuottaen niin kuin uusia toimintatapoja. Blue Industry Parkiin halutaan yrityksiä, jotka kasvattavat toimintaansa laaja-alaisesti valmistavan teollisuuden ympäristössä. Ehkä voidaan ajatella toisinkin päin, että me emme halua vain telakkaklusteria edustavia yrityksiä, nykyisiä yrityksiä, vaan laaja-alaisesti myös uusia toimijoita kentälle, jotka haluavat kasvattaa liiketoimintaansa ehkä sinisen kasvun ympäristössä, jos näin voidaan sanoa, merellistä liiketoimintaa kehittäen, mutta hirveästi emme rajoita sitä toimintaa, vaan kasvua muiden yritysten rinnalla, niin sellaiset yritykset ovat enemmän kuin tervetulleita Blue Industry.